viikon joukkue 2 on nyt sitten ilmestynyt. Eli tää näitä pelaajia näkyypi tässä ja kuinka nopeasti tätä oltais hoitamassa sitten. En tiedäkään, mutta jos te ihmettelette tän joukkueen huonoutta tai no muuten täällä on niinku käytännössä 2. Okei, yksi hyvä pelaaja. Niin tällehän on ihan syytä. Tää on joka vuosi sama juttu ja se alkaa niinku hitaasti. NHL:ssä on harjoituskausi käynnissä ja täällä on vaan 6, eli ykköskuusikko NHL:stä. Muuten 2 kentällistä Euroopasta, niin hyökkäistä täällä 1-1 sitten junnuista. Mutta joka tapauksessa niin ei näitä pelaajia varmaan tarvii sen käydä sen ihmeellisemmin, että kyllä te pystytte itse näkemään ne täältä. Mutta kyse on niistä muista korteista ja sitten siitä, että mitä tässä viikon aikana nyt sitten on tullutkaan. Elikkä edellisellä viikolla tuli siis laskien aina viimeisimmästä perjantaista seuraavaan torstaihin, niin 20 hut liveä, 2 throwback-korttia, mihin tutustuimme jo viime viikolla, ja sitten 4 junior throwback-korttia, eli käs. Uusi korttiluokka jälleen kerran. Näitä nyt nähtävästi tulee kerran viikossa ja se päivä on juuri inhottavasti perjantai, niin ne valuu ne aina ne seuraavan viikon 4 korttia sitten aina sinne seuraavan viikon joukkueeseen inhottavaksi. Mutta mikä näissä korteissa on siis perusideana on se, että ne esittää ne pelaajat niinku huonompina uransa alkuvaiheessa, ennen kuin ne oli NHL-ammattilaisia. Oli ne sitten Euroopasta tai ei. Ja näitä kyseisiä voi saada sitten joukkueen mukaan sitten bronssi- ja hopeapaketeista näitä pelaajia. Mutta kun juttu on siinä, että näille tulee nyt näitä negatiivisia boosteja, niin kuin no, me ollaan nähty näillä pelaajilla huutissa muutenkin sitten, mutta tälle vuodelle näille kultakortille muille aika paljonkin negatiivista ja boostausta vielä, mutta siis negatiivista enemmän, mutta siis kun tässä nyt on näitä kortteja, niin näille ei ole mitään syytä käydä yksityiskohtaisia statseja. Koska miksi? Siis mä otan sieltä kortin, miinustan sille 6 kaikkia, ja sitten seuraavana päivänä sit tulee uusi joku viikon joukko, ja sitten mä joudun tekemään sen taas uudestaan. Ei. Mutta se mikä on helppoa, niin on niiden pisteiden laskeminen. Elikkä ne voi kyllä hoidella niistä. Koska näillä on usein tasa miinuksia ja plussia. Esimerkiksi näillä on kaikilla äijillä -6. -6 on varmaan semmoinen vakio, mikä tulee aika varmaan olemaankin näillä, niin kyllä ne pystyy näkemään sieltä helposti, mitä se meinaisi -6. Mä voin vähän selitellä vielä lisää tuolla, jos jaksa. Mutta siis tässä näin, ja sitten ne pelaajistot, eli käs. Siinä näkyy noi HUT live-korttien boostit, siellä oli vain 1, joka poikkesi normiplussista. Joukkueelle siinä pisteet oikealla puolella. Ja sitten siis nämä 2 throwback-korttia oli Ryan Whitney, Daniel Carcillo eläköitymisistä. Ja nämä junnut throwbackit, Eric Lindros, John Tavares, Michael Del Zaroma, Michal Neuvert, ne oli sieltä Ottawa Generalsista. Mä en tiedä mikä logiikka siinä on, että mitkä jengit ne sieltä valitsee. Mutta siis Lindros perusengihan on legendoista, mutta voisi ihan hyvin olettaa, että sillä on samat paskat sitä siis kuin viime vuonna. Ja sit tuolla noin suluissa on noin, että mitkä olis niitten kokonaisuudet HUTin ulkopuolella, jos niitä näkyisi siellä muokattuna. Eli kuten noista pisteet huomataan, että siellä on taas niinku FRP, DRP, sekasin. Ja oikeastaan näiltä NHL-pelaajistoiltahan sai vain niitä pisteitä 4 kappaletta, mutta oli jo ihan liian huonoja siihen tarkoitukseen. Eli 2 hyökkää ja 2 puolustajaa. Tuolla huomataan, että Whitney about 430, Irvin 432. Ja Elis 434, eli huomataan, että Elis on hyvä, mutta kun se on vähän pikkunen. Ja sitten vielä toi, ja siis sillä on tosi heikko fyysisyys, ja se siis on niin offensiivinen. Ei siinä mitään vikaa, kyllä saa tästä helposti hyvät pisteet, mutta paitsi eliittiraja on siellä 440 kohdalla. Niin kuin hyökkäillä se on siinä 448 kohdalla about. Niin, hetkinen. Joo. Niin. Sitten täällä on tää Forsberg, jokahan on siis ihan ylivoimainen, 445.7. Siis sehän on hyvä kortti nykyisen HUTin tasolla, näin se on. Raitti, ihan jees. Mutta siinä nämä pelaajistot
täältä näin viikon joukkueesta voidaan katsoa ne yksityiskohtaiset statsit sieltä. Elikkäs mikä näissä on nyt sitten näissä erikoiskorttiversioissa, niin tää on tää vuoden alkuvaihe, niin kaikki on hyvin epävarmaa ja näin ollen. Eiku hetkinen, katsotaan ehkä throwbackit täältä Norjasta. Molemmat oli vapaita agentteja siinä alkuperäisessä hoidossa. Elikkäs noi junior flashbackit, niin mä en muokkaa niitä. Mä voin näyttää niitä statsia, mutta mä en muokkaa niitä. Elikkäs Daniel Carcillo 82 täällä, näin, piste 420. Ryan Whitney tässä näin, 84, pisteet 430, se mainittiinkin jo tän nytten vähän. Se melkein se viimevuotinen HP-korttikin oli parempi kuin tää. Että siltä pohjalta. No sitten tätä Lindroa, mikä se oli viime vuonna, niinku normeilta. Ja itse asiassa ne muut te pystytte kyllä näkemään, jos teillä on ne kokoonpanot siellä, joten anti olla. Elikäs Lindraas oli 418.5 ja 82 kokonaisuus, Tavares 420.83 kokonaisuus. Sitten se Dale Zotto, varmaan nämä alle 80 on kyllä todella huonoja, 401.473. Jännä juttu, että Bostonista 2 ja Nashvillestä 2. Kummallista. Ryan Spoone 84. Pisteetkin oli 426.9 eli aika huono. Irvin 85. Pisteet 4-3-2. Tuolla olisi montoja, mutta mä en nyt vieläkään koske niihin maalivahteihin tässä Hutin erikoiskorttiversioiden suhteen, koska tutkinta on käynnissä. Forsberg 89. Nopeus 90. Pisteet eliittiluokkaa. Ois voinut sanoa, että on Lindraasin normipisteet on 445.2, täällä on 445.7. Eli tää Hutlive Forsberg on parempi kuin normi Lindraas. Tosin aloitukset. Elis 87. Joo, 89 nopeus, joo. Mutta millä se koittaa pokettaa? Millä se koittaa pärjätä kaksinkamppailussa? En tiedä. Ja sitten alkaa nää niin sanotusti loput. Shane Harper 76, Connor Gay 62, Mahura 56, Klima 57. Huomasitteko te muuten, että tää on niinku Monctonista se Hutlive? No on sitä nähty aikaisemminkin sitä liigojen vaihdosta niinku näissä Major Juniorissa, mutta yleensä ne on niitä pelaajia, jotka nyt on todella huonoja. Että siis niitä käytännössä potkitaan ulos siitä liigasta, kun ne ei pysty pelaamaan siellä tai mitään. Mutta nyt tää on sitten osa Hutlive, aika poikkeus tää kyllä on. Salinitri 56, Samuel Girard 57, Jasse Ikonen 71, viikolla 1+1 tehot ja siitä viikon jengi. Niin kovin aidon näköinen Toni Koivisto 7791 nopeudella. Siis ei tää mitään hyvää pisteet olisi jotain 412, et Lewandowski 67, tää on tää lätkän Lewandowski. Aika mielenkiintoista siinä on se, että tää oli vuosia siellä KHL. Nyt tulee takaisin ja katoo heti täällä näin. Ja kuvaakin sieltä mistä kuinkas monen vuoden takaa sitten mahtaakaan. Olisiko jotain 2007 villiveikkaus? Koska äijän ikä on 35 ja tossa kuvassa on kyllä pikkasen hehkeempi poju. Bruno Gervais 79, Ryan Beida 75, yhä samalla kuvalla kuin jostain vuodelta 2007 myöskin. Vampolo 66, Konaker 79 ja Blindenbacher 79 myös. Siinä oli kaikki. Ei mulla kai se enempää. Uskokaas taas pois, mutta seuraava video, minkä mä tuun tekemään näin ajallisesti, kronologisesti, on seuraava viikon joukkue. Hehe. Siihen mennessä ehkä vähän enemmän tietoa joistain tietyistä käytännön asioista. Niin kuin, no en tiedä, voi laittaa teorian tähän perään vaikka teille ihmeteltäväksi, ette tuskin siitä mitään tajuutta, mutta liittyy asiaan.